Justiin se on treenikaudet startattu nyt matsienkin puolesta. Miten eka peli Tikkurilassa tuntui? Tuntui ihan hyvältä. Vauhtia riitti. Kaikki oli varmaan innostuneet pelaamaan aika matsi kumminkin kesän jälkeen. Ja hyvin se meni. Niin äijä sai yhden maalin tossa tilille myöskin, pari sanaa siitä. Ei, lähdään kuittais mulla aika nopeasti sen jälkeen, että monet vaan sinne takatolpalle, niin se laittaa lätön lapaan. Siitä oli vaan silmät kiinni ja kohti maalia. Niin, näistä treenimatseista ei nyt sillä lailla kannata hirveitä johtopäätöksiä vielä vetää, mutta aika valmiilta se näytti. Miltä se itsestä tuntui niin kuin ylipäätään joukkueen tekeminen? Se tuntui hyvältä. Se tuntui, että löydettiin toisimme ja omat vastuut pidettiin. Mutta parannettavaa tuossa on, niin kuin me ollaan puhuttu tuon kopissa, että matkaa hoidetaan pala kerrallaan. Tästä on hyvä jatkaa matkaa. No, omasta matkasta vielä viime kauden 5 peliä lainalla täällä ja nyt on varmaan vähän isommat tavoitteet. Mitä sä oot asettanut